No niin, tässä ajellaan Karjalaisen Tainan kanssa, kun Taina istuu tuossa kartanlukijan paikalla ja veljet lähti tutkimaan, kun täällä on näin valtavat jonot ja näytti siltä, että joudutaan ilmeisesti tässä muutama päivä olemaan jonossa, mutta meillähän ilmestyi tässä tämmönen ukrainalainen enkeli. Rekkakuski tuli sanomaan, että pojat ja tytöt ei teidän tarvi siinä jonotella, että sanotte vaan poliisille, että niin tämä on humanitaarinen kuljetus, niin ne päästää teidät suoraan sinne rajalle. Ja sillä kokeilureissulla nyt ollaan, me mennään sinne rajalle ja Vesa ja Juha Karjalainen, Kemppaisen Vesa ja Juha Karjalainen, ne odottelee meitä tuolla Sahonissa ja mennään sinne. Pikkusen on kapeaa, tämä tie ei ole tarkoitettu 3 rekaalle rinnakkain, niin joutuu tässä vähän taiteilemaan, mutta nyt näyttää hyvältä, että ehkä tässä päässään ihmisten ajoissa menemään.